Tervehdys ja tervetuloa Vilin vastaanotolle. Tänään pitkästä aikaa, todella pitkästä aikaa, päätin kokeilla pelata pikkusen Battlefieldia, Battlefield 1 siis. Vaan vedestääkseni muistoja vuoden takaa ainakin, sitten ainakin vuosi kun on pelannut sitä. Että millainen se on, että onko se pelattava ja niin edelleen. Ja yllätyin taas positiivisesti. Eli tämä videopätkä, mikä tähän laitan, niin tämä oli kolmas peli, mitä mä pelasin kaksi aikaisempaa, niin toinen oli tuttu kartta ja toinen oli ihan täysin uusi. Samoin myös tämä, eli en ollut koskaan aikaisemmin pelannut tätä kyseistä karttaa ja yllätyin positiivisesti, kuinka kaunis ja näyttävä oli. Ja samalla myös sitten omalla tavallaan, kuinka vaikeeta tää on ja hektistä ja erityyppistä kuin War Thunderin pelaaminen tai muu vastaava. Niin vaati vähän totuttelua. Tätä kun pelais vähän enemmän, niin tääkin voisi saattaa suorattaa sujuun. Mutta ajatus oli, että pikkusen pohjustan ja sen jälkeen voitte rauhassa seurailla peliä itse pelissä. Ei ole minkäännäköistä kommentointia, eli se on ihan puhdasta räiskintää. Totsi, tykkäätte ja kertokaa mielipiteenne, mitä itse pidätte. Tykkäättekö itse Battlefield 1:stä ja oletteko kokeilleet Battlefield 5:sta? Itse olen tullut siihen johtopäätökseen tällä hetkellä vielä, että saatan jättää tuon Battlefield 5:n ostamatta. Ja tyydyn pelailemaan aina silloin tällöin Battlefield 1:stä. Onhan mulla se vanhakin vielä nelonen, siihen mä olin ihan hulluna aikoinaan. Mutta kertokaa omat mielipiteenne, mitä te tykkäätte. Ei muuta kuin oikein hyvää pelihetkeä teille. Se on mun puolelta, moi! We have lost objective Charlie. Hedefi saptedin. We have taken objective butter. Hedefin düşmesine müsaade etmeyin. Müdafaa edin.
hedef şu, ele geçirin. Objective Edward. We have lost Objective Butter. We have lost Objective Edward. Hedefi ele geçirin! We have lost objective Charlie. Ele geçirin. We have lost Objective Duff.
lost objective Edward. Hedefi zapt ettiler. Karşı koyalım Cengar'a. Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin. Lost objective Duff. We have taken objective Edward. Has the upper hand. We have lost objective Edward. Objective apples. We have taken objective Charlie. Görüş alalım daha.
objective Duff. Objective Edward. Hedefi müdafaa edin! Hedefi fethedin!
Hedefi müdafaa edin! We have lost objective Charlie. Hedefimiz düşmanın hakimiyetine geçti! We have taken objective Edward. Hedef şu, ele geçirin.